Tämän päivän teema on kuoleman raja. Eli mä oon tässä pitkin vuotta kuullut aika monta kertaa puhuttavan sellaisesta paikasta kuin kuoleman raja. Niin tänään sitten mainitut uljat ratsumiehet suostuivat viemään mut onnellisesti tonne kuoleman rajalle. Et selvitään sitten, että mikä se paikka sitten on. Mä oon täällä kuoleman rajalla nytten ja ilmeisesti tämän koko paikan idea on siinä, että täällä loppuu katulamput kesken. Tää on saanut nimensä kokonaan siitä, että täällä loppuu katulamput kesken ja tulee yhtäkkiä pimeätä. Että kuten näkyy, niin tuolla on vielä ihan tälleen kaunista valoa ja lamppuja ja ihanaa ja siinä on meidän tiimi. Ja tuolla on ihan täysin pimeätä ja pimeässä nielsee kaiken. Mut joo, jos aletaan vaikka katsoa, että mitä tuolla pimeydessä sitten on. Yes. Ja sitten mennään. Että vähän tässä on tässä kelissä se huono. Että täällä on aika pilvistä ja ei ole kauheasti valo, että kameralla ei välttämättä tuu kauheasti mitään. Ja kylläpä täällä nyt tuulee. Ja tää on kyllä sen näköinen paikka, että jos olisi ihan täysin pimeetä ja tähtiä, niin täältä siis näkyisi tähdet tosi hyvin. Ja mennäänkö me vai? No, jos mä menen yksin sitten. Onks tuolla vai jotain? Mitä vittua? Joo, jos mennään takasi! Hei, jos mennään vaikka takasi! Siis mitä helvettiä toi oikeesti oli? Mikä? Siis te pysäytte tolleen. Mitä vittua? Silloin. Ei mitään. Okei, ilmeisesti tää kuoleman raja nyt ei ollut mikään ihmeellinen, että täällä ei oikein ei täällä ollut mitään. Noi vaan vittuilee mulle tai jotain, en mä tiedä. Saamari närsyttävää.